Morjesta! Tervetuloa mun ja pojan mukaan, kuulkaa ton Ääs Ville. Me ollaan lähdössä Hot Rod and Rock Show kattomassa, millaista meininkiä siellä tänä vuonna. Mennään katsomaan. Äijällä pidetään perinteinen kusitauko. Ääs Ville sollaa ja harrasteparkki on niin sanotusti umpeen ajettu. Kyllä, on täällä paljon katseltavaa jo valmiiksi täällä pihalla.
semmonen oli Tampereen näyttely tällä kertaa. Paljon oli katteltavaa ja ihmeteltävää. Hienoja laitteet oli vaikka ja kuinka. Nyt me vielä mennään hiukan heittämään heinettä käkättimeen pojan kanssa ja sitten me mennään kotiin. Se on moro.